Sinin syöntikilpailu! Kovempaa sanon minä, en tiedä, mä en osaa tota mööpeliä aihiaa, mulla tarvis olla se herra äänisetä täällä. Mutta yritetään pärjätä. No niin. Mulla on täällä osallistuva lista. Tää on 12 hullun rohkea henkilöä. Saanen pyytää lavalle Jukka, Joni, Timo, vissi Sonja, Henri, Harri, Paul, Ville. Tästä mä en saa selvää. Se joka on Niko, Daniel ja Ira ja yksi joka ei osallistu, mutta mä en saa tosta mitään selvää. Ja antakaa aplodit nyt meidän kisaajille. Levittävytä silleen tasaisesti, voi mennä tuonnekin päin sitten. Mitäs toi tuntuu tippu korkealla? Ei niin korkealla. Nyt ne on paikalla, että on voittunut, vai laittaisi kameran voittunut? No niin. Joko meillä on kaikki täällä lavahalla? Mä otan tuon. Oliko se toinen lappu siellä vielä jossain? Persealta. Saisinko mä sun persealta sen pois? Ei se ei oo, se on tässä nä. Otetaanpa alkuun, ketä meitä on täällä paikalla? Jani. Sonia. Daniel. Niko. Ja sieltä takka. Paul. Okei. Pekka. Timo. Ja Harri. Morjesta Ville. Ira. Alright. Hienoa, että meillä on myös naisedustusta. Ja tuota, ylituomari tuu Henry pois sieltä piilosta. Ylituomarina toimii Chili-yhdistyksen hallituksen puheenjohtaja. Ja Henry kertoo nyt säännöt. Jees, eli nyt on kyseessä Last Man Standing chilisyöntikilpailu. Tarkoittaa sitä, että lähdetään miedosta tulisempaan syömään chilejä yksitellen. 3 minuuttia aikaa per chili syödä. Ja tota, montaks oli yhteensä? 9 chiliä ja lopuksi. Okei, okay, nyt. Hän ei välttä, en tiedä. Jos hän nyt pystyy kiipeä tänne lavalle, niin otetaan mukaan, mutta tota. Eli tosiaan 3 minuuttia per chili aikaa syödä, ei saa poistua lavalta, ei saa käyttää mitään poltteen lievennyskeinoja tässä lavalla. Ja ne, ketkä on syönyt tähän 3 minuuttia sen koko chilin suu tyhjänä, niin he pääsee jatkoon. Okei. Okay. Nyt on diskattu setä takas kalja-alueelle. Minä yritin. Silti tata pääsee YouTubeen. Joo, elikkä. Syömme chilejä miedosta tulisempaa 3 minuuttia aikaa. Ne, ketkä on syönyt kyseisen chilin, pääsee aina seuraavalla kierroksella mukaan. 9 chiliä, koko ajan mennään tulisemmaksi. Ja jos siinä 9 kohdalla on enemmän kuin 1 vielä lavalla, niin sitten tota, syödään niitä niin kauan, että on enää 1. Se on sitten iloinen yllätys. Okei, onko meidän kisa-chilit missä? Mitä sä siihen kysyit? Markus, missä meidän kisa-chilit on? Oletin, että sulla. Mä en kuule. Oletin, että sulla. Nyt klassinen oletin, että mulla. No mutta kun minulla on tämä mikrofoni. Tuota, Markus käy juoksemassa nyt, niin sillä välin mä kerron. Eli ensimmäisenä chilinä, mitä he tulevat syömään, on sellainen kuin piispan hattu. Bishop's hat. Hienosti Lontoolla sanottuna. Tuota, se on mieto chili, uskoisin, että kaikki siitä selviää. Markus tuolla justissa juoksee. Annetaan isot aplodit Markukselle. Ei, tämä oli minun moka. Minun olisi pitänyt nuo kyllä saada. Niin tuota,
jakaako Henry nyt sitten ylituomarina, niin nostellaan ne tuonne pöydälle, niin niitä on helpompi sitten. Elikkä piispan hattu on ensimmäinen chili. Henry ylituomarina jakaa sitten kaikille osallistujille yhden piispan hatun. Ja tuota, kantaa ei tosiaan tarvi syyä ja nyt sitten odotellaan, että kaikki on saanut chiliä, sitten NYT Hepniin lähdetään syömään. No niin, onko kilipailijat valmiina? Kilipailijat. Vielä ajanotto käyntiin, niin sitten eli 3 minuuttia oli tosiaan aikaa ja ajanotto on käynnissä ja kilipailijat on valmiina, niin NYT Hep ja saa syödä. Rouske kuuluu hienosti. Täällä Sonjaa kannustetta, sitten kuuluu Paul ja Harri, eli on täällä tuota, kaikki on tasaisesti edustettuna. Ville, Ville! Jukka, Jukka! Hyvä Ville! Hyvä Jukka! Kaikki muut paitsi kanta syyän, eli myös sitten ne siemen juusti sanoi, miten Sonja söi, niin loistavaa. Tuota, kaikki taisi se levitä tästä. Nakkaa maahan vaan, se on hyvä. No niin, mennään sitten seuraavaan. Big Bomb. Elikkä annumisili tuota, Henry pudistelee päätä. Ei sen takia, että se olisi hirveän tulinen, vaan se on se niin sanottu paska annumi. Se on se... Näytä yleisölle ensinnä. Se on tommonen hienon näköinen. Siis se on itse asiassa tosi näpin näköinen. Tommonen tosi pyöriä punainen. Ei tuo oo oikeasti huonon makuinen. Minä olen tuota syönyt, niin... Henry jättää nyt, jättääkö, jakkaa nyt kilipailijoille sitten seuraava. Elikkä Big Bomb se oli nimeltänsä tämä seuraava chili. Ei ole vieläkään kovinkaan tulinen, että uskoisin, että kaikki siitä selviää. Nami. En minä mikä ennustaa, vaan juhlataan. Hei, Okka, oistas toi noin. Mitä tää? Mitä vittu sä elää? Jukka, äläkä saatana, rupee leikkimään. No niin, kaikilla on chili, onko kisaajat valmiina ja NYT Hep saa syyä. Tässä on jo tulisuutta, sanoo Sonja. Nam. Uskoisin minä, että tästä kaikki vielä sitten selviää jo. Siellä näytettiin jo kään kansainvälisiä käsimerkkejä. Siellä nyt kaikilla on vielä vähän... Kaikki on siis syöneet, mutta osa muutamalla on vielä pikkusen jäljellä, mutta taisi olla kuitenkin semmoinen, että tästäkin vielä yksi kisa ja Pauluka se Wall oli. Wall! My husband! Sillä lailla. No niin, ilmeisesti kaikki tästäkin nyt sitten selvis. Seuraava on sitten kaikille varmastikin tuttu ainakin pizzan päällä, Jalapeno. Los Jalapenos sanottiin sieltä chiliveikoista, niin... Ja nyt sitten on tämä vihreä chili, eli taas näitä pieniä väärinymmärryksiä, niin se, että se on viheriä, ei johdu siitä, että se olisi mitenkään viheriä niin kuin lajiltaan, vaan se on se, että se on raaka. Eli nuo viheriät chilit, ne on raakoja, ei ole olemassa se kaupan vihreä chili, että se olisi jotenkin vihreä, vaan se on, ne on tosiaan raakoja. Syy, miksi niitä sitten myydään viheriänä raakana, on se, että se onko tehotuotantoa, kun tehdään, niin se on helpompi sitten ja nopeampi raakana poimia, niin... Mutta minä lätin sitten taas liikaa, onko kisaajat valmiina, ja onko Henkala ajanotto? Nyt saattaa olla jo, että ehkä ensimmäinen jopa kenties putuaa sanaa. Hän yhtee ja Hep saa syö. Siellä tuli, että hyi, tänä
Sanoin hyi saatana! Se pitää laittaa näköjään sitten piippiä YouTubeen, mutta ei saa haittaa mitään. Ja tässä nyt on ehkä hyvä esimerkki siitä, mitä Henriä taas lainatakseni, se tuota väkivaltainen poltti, eli vähän pistävä poltti. Ja nyt ensimmäinen lopetti. Annetaan isot aplodit, taisi olla Paul. Mites, oliko Jukka, kun se oli siinä nyt Arbo? Haluaako Jukka jättää leikin kesken vai? Muistutan kilpailijoita, että meillä on myös se aika, että hirveän kauan ei kannata syyä. Täällä on ainakin tämä laita on jo nyt täysin selvittänyt ja nyt Jukkakin haukkasi miehekkään koko se haukku siitä. Katsoa mua leikkisästi silmiin. Valitettavasti liveä ei voi piipata. Paljon meillä on Henkka aikaa vielä? Puolet. Puolet vielä aikaa tuota. Näyttää siltä, että nyt... Kyllä Sonja ja Jukka saa syötyä. Hyvä, just noin. Näytää mei suvulle, kun hyvä sijoit. Hyvä Jukka! Loistavaa. Kaikki sai syötyä. Nyt vaan suu tyhjäksi ja ei oksenna, niin se on sillä selvä. Nyt siellä jo selkeästi vähän polttaa, mutta vieläkö haluat jatkaa? Joo, joo, loistavaa. Annetaan aplodia. Hienoa, nyt sitten mennään tuota, se mikä oli, jos olitte näytöskeittiötä katsomassa, siellä oli tämä meidän Aji Kristalli, se tuota ensimmäinen, se kaikista miedoinnista näytöskeittiön chileistä. Todella hyvä chili, maultaan älyttömän hyvää. Semmoinen pieni tietoisku taas kypsyy oranssin kautta punaiseksi ja moni tykkää siitä nimenomaan oranssin värisenä eniten. On pakkatumi sitten lajiltaan. Ja nyt on tosiaan poltteelta, kun on pakkatumi, niin ei ole enää semmoinen väkivaltainen se poltte, vaan nyt on vähän tasaisempi. Uskoisin, että lähestulkoon kaikki tämän vielä suorittaa. Siellä tuli, että syöttu itse tänään. Oon minä syönyt ja paljon. Mutta onko kisajat valmiina? Ja NYT hepsaa syö. Kyllähän Ville sen rouska se ainakin. Ei vittu vittu. Harri! Täällä tuli kommentti, että onpa hyvän makuinen. Se pitää paikkansa. Tuo on todella hyvän makuinen chili. Täällä on loistavaa kannatusta. Hyvä! Siellä nyt seuraava kilpailija, luovuttaako vai jatkaako? Ei ainakaan jatka, tuli. Annetaan aplodit siitä. Ville taisi olla nyt kisaaja. Loistavaa. Hyvä suoritus. Hyvä. Annetaan aplodit vielä. Jukka ei ole vielä haukan nukkaan. Paljon meillä on aikaa? Meni pilalle. Nyt kun luovuttiin. Alright. Annetaan aplodit Jukalle. Nyt putosi lasit tuota, otetaan, ne on meni sinne alas, joputaan purkaa vähän lavaa, niin otetaan kisa ensin, saat kohta lasit takaisin, niin näetkö sä tulla lavalta pois? Ei voisiko joku tulla muutama auttaa Jukan lavalta alas, niin silmät näköjään vetistää sen verran paljon, että on ehkä turvallisempi, että on pari jeesaamassa. Alright, onko kisaajat valmiita seuraavaan chiliin? Siellä nyt mä veikkaan, että en tiedä kukaan, mutta uskoisin, että nyt seuraavaksi putuaa joku. Thai Dragon, thaimaalainen chili, eli tämmönen hyvin perus niin sanottu taikku chili. On se, just se. Eli tuota, Henri näyttää tuolta, se on tämmönen pieni, mutta paha. En usko siellä, haluatko maistaa? Saat kyllä. All right. Veikkaan, että nyt tosiaan nyt putuaa yksi tai ehkä kaksi. Sonjakin puhaltaa jo hieman. Mikä sulla on olo? Ihan hyvä. Ihan hyvä, loistavaa.
Alright, onko kisaajat valmiina? Ja NYT HEP saa suorittaa. Tide Dragon on siis tuo chili. Tuo siinä mielessä helppo, kun se on niin pieni, mutta se on tosiaan vähän ärhäkkä. Hyvä chili, Veikon! Come on, Jonia! Jonia! Söikö kaikki? Kerta kaikkea. Minä olin varma, että joku putuaa. Hienoa. Siirrytään seuraavaan. On, siellä on kaikilla suuttuja ja hienoa. Sitten mennään, otetaan rokoto. Ei kun, onko meillä paito vein? Sitten mennään kuule habaneeroon. Nyt siellä jo hienosti nousi kulmakarvat, mennään. Jani Ninhokkini. Tää on paha. Kyllä sä kestät. Sä pystyt. Kuha ei tuu sen rajoittaa. Habanero Kalita Orange. Okei. Joo. Hyvin meni. Näytä, mistä on mies tehty. Siellä on, että näytä, mistä on mies tehty. Niistä ei oo mies tehty. Kuha ei rupee röyhtytystä. Ihan sama. Mites meillä kisaajat? Hyvinkö vielä jaksaa? Joo, kuuluu. Ainakin tämä vielä. Loistavaa. Onko kisaajat valmiina? Onko meillä ajanotto valmiina? NYT ja HEP saa suorittaa. Harri! Jonia! Harri! Nyt aletaan olla jo kohtalaisen tulisella, niin nyt saa taputtaa kilpailijoille. Jonia! Jonia! Ei tee tiukkaakaan, Harri, huuetaan sieltä. Loistavaa. Harrilla ei kyllä hirveästi ilmen värää. Nyt rupeaa Sonjalle jo vähän yskittää. Kyllä sä saat. Anna mennä! Mutta hienoa, että meillä on niinku naiskisaajia vielä matkassa. Sonja! Hyvää tytöt, nimenomaan! Sonja! Harri! Nyt täällä tuli jo kirosena. Kuulinko oikein? Ei se mitään. Saa sitä vähän kirvatakin. Tämä on jo alkaa olla, mutta... Loistavaa! Sonja vielä pystyy, niin kai nyt muutkin pärjäsi, niin kannustetaanpa Sonja vähän sieltä vielä pystyy mukana. No niin, nyt yksi luovutti. Mikä oli kisaajan nimi? Jani. Annetaan Janillekin aplodit vielä. Hyvä Jani. Hyvä. Sonja sai syötyä. Se riittää, se on. Ja otetaan, että suu on tyhjä, niin... Harri, näytä. Kuka mies? Ja nyt toinen luovutte. Mikä oli nimi? Daniel. Annetaan aplodi Danielille. Danielille. Saat sanoa. Daniel, yes. All right. Se on nyt semmonen. Nyt minä luppaan, että ainakin yksi putuaa. Näytä Henka. Mikä on? Maga. No niin. Ei ku, se on alku. Osterikainen, tää on sulle helppo ainakin. Nyt on paha. Naga Moritz. Tämä on paha. Se on... Sonjalle aplodita. Nyt kun meillä on kolme kisaajaa, niin tulkaa kaikki istumaan tähän tuota penkille. Niin pöydälle, ei penkille. All right. Mikä oli nimi? Harri. Annetaan aplodit myös Harrille. Meillä on finaali kolmikko täällä. Ketä meitä on finaalissa? Niko. Timo. Niko, Timo ja Tira. All right. Tämä chili oli silloin tullessaan maailman tulisin chili. Joskaan ei ole enää, mutta Skoville ja on tuommoinen... Nätit 1,2 miljoonaa. Chinen se. Tämä on paha. Onko kisaajat valmiina? Ei oo, mutta syvää silti. NYT HEP saa syörittää. Come on, Patrikkainen! Mansikka naamari Timo. Täällä on kyllä kova meininki. Noni, hyvä Timo. Sillä niin kuin varmasti ilmeistä näkee, niin tuo on oikeasti todella tulinen. Tää ei ole mitään helppoa. Ei moni pysty näin tulista syömään.
Timo ei tunnu missään, sanotaan näin, mutta kyllä se tuntuu. Minä tää on oikeasti Nakamoritsi, niin tuo on tulinen, sillä olen minä tuota syönyt, niin täytyy kyllä kunnioittaa kisaajia tosi paljon. Hyvää tiraa! Anteeksi, minä korjaan Iraa eikä tiraa. Sori, hyvää Iraa. Saiko meillä kaikki syötyä nagaa? Herran jestas, loistavaa! Se olisi viimeistä vaille valmis. Viimeinen chili on sitten... Hei, pyydä jotain maitotuotteita, niin lavataan. Joo hei, tuo... Joku jos viihtii meikäläisistä, käy hakkeen tuolta meidän pisteltä maitoa valmiiksi kissaille. Joku, joka kerkiää. Joo, loistava lähet. Elikkä nyt viimeinen chili, niin tämä on todella paha. Virallisten mittauksia, eli jos ei lasketa epävirallisia mittauksia, niin virallisten mittausten Guinnessin ennätyskirjan mukaan maailman tulisin chili Carolina Reaper. Luovutus, all right. Tämä on varmaan Scorpio. Nyt itse asiassa... Sen verran nyt täytyy näköjään ottaa. Meillä on vaihtunut chili, mutta tämä on vähintäänkin yhtä tulinen. Meillä on tota... Mä en tiedä, että hirveän hyvin varmaan nää, mutta... Ryppyinen ja paha. Chocolate moruka skorpioni. Ehkä. Ei varmasti. On se. Okei. Täällä kisaajat näyttää, että nyt harmittaa. Mutta ei tosiaan, mulla on näköjään pikkusen väärää infoa. Ei ollut Carolina Reaperi meillä viimeisenä, mutta... Suomen mestari kohta. Mutta skorpion on kuiten... On sitä maitua lähellä, sitä on tulossa tuota, ootteko te valmiina? No mut Timo, toi on just se mikä sä oot syönyt. Elikkä meillä on Timo ja Ira finaalissa. Timo! Timpo, lähtee. Noniin. Rouskit naamariin vaan aika tonne. Sitten tuota, 1, 2, 3 ja saa syyä. Jännä juttu, että ei mennyt tämä niin kuin se ensimmäinen chili heti, vaan tässä hetken pohitaan, että syödäänkö. Oi, se meni kerralla. Nyt täytyy kyllä arvostaa. Tuska on ihan selkeä. Ira, nyt kun oot sormilla nui koskenut, varo sitten, niin ette pyyhi silmiä sillä oikealla käjellä, se oikeasti sitten on nätti. Tai jotain muuta. Hyvä, Iraki sai syöntyä, nyt katsotaan, että... Ja niin kuin ylituomari Henry kertoi, että jos nyt kumpikaan ei vielä luovuta, niin syyhän toiset samanlaiset. No niin. Showtime! Ei taida tulla luovutusta vielä. Se on toinen samanlainen sitten. Timo menee! All right. 1, 2, 3 ja saa suorittaa. Ira haukkas ensin. Timo, nyt on pakko. Ira on jo puolikkaas. Oi jo, kokonaisena meni. Herran jestas. Showtime! Saa kannustaa tosiaan. Nyt on niinku... Iralle varsinkin, vielä on pikkusen jäljellä, niin... Ja sinne meni kokonaan. Nyt on ihan oikeesti hampas syöty toisaalta. Nyt, kyllä niinku selkeästi näkee, että nyt harmittaa. Ei se vielä
Kannatti osallistua. Vedän loppuun asti vain. Mut on voitettu jo palkinto. Tulee. Tiedoksi ootta palakinnoin. Nyt Timo luovut. Yes. Loistavaa. Tää on harvinaista, että me saatiin naisvoittaja. Hei, nyt on pakko kysyä perinteinen, miltä nyt tuntuu? Vähän polttelee. Aivan varmasti polttaa. Hei, vielä kerran antakaa kaikille kisaille isot aplodit. Mahtavaa. Ja huomenna on sitten se nagan syöntikilpailu, niin mitä tänäänkin syötiin, niin sitä syö sitten määrällisesti, että kuka syö eniten painonsa. Ei se polta ja pahasti! Ei se polta pahasti, huuettiin sieltä. Ei niin, tuota ykköselle Iralle tuli palkinnoksi se kasvatus, vesiviljelyjärjestelmä, se NFT, niin pääsee kasvattaa itse sitten samaa chiliä. Ja kakkoselle on poppamiehen tuotepaketti. Come on! Ja kolmoselle meidän paino. Yeah. No niin, nyt meillä on täällä Last Man Standing chilinsyöntikilpailun voittaja Ira. Kerros vähän fiiliksiä, nyt on ehkä puolisen tuntia mennyt kisasta, niin vieläkö polttaa? Ohi on menossa, ettei enää niin kovasti. No niin, loistavaa. Harrastatko sä muuten chilejä sitten? Niin, kasvatatko itse tai muuta? En kasvata enkä ole koskaan niin kuin siihen perehtynyt, mutta tulisesta ruoasta tykkään tosi paljon. Joo. Ootko käynyt Tampereella viime, niin kuin aikaisempina vuosina chilipestä? Viime vuonna oltiin katsomassa ne MM-kisat. Joo. Mikä sai nyt osallistumaan sitten tähän kilpailuun? Kai joku pähkäpäisyys. Toistavaa. Hyvä, siis aivan älytön hieno suoritus. En olisi itse pystynyt siihen, että iso hatunnosto sulle ja onnea voitosta. Kiitos.